Sporttiauto on täyden palvelun virityspaja, joka hallitsee autojen ja moottorien suorituskyvyn parantamisen. Me hoidamme moottorien säädöt ja mittaukset tehodynamometreillä 2- ja 4-vetoisille autoille sekä moottoripyörille. Teemme myös katsastusta varten tarvittavia mittauksia. Erikoisosaamisemme kattaa kaikenlaiset moottorin virityskokonaisuudet. Suoritamme ahdinasennukset, moottorien tasapainotukset sekä elektronisten moottorin ohjauslaitteistojen asennukset ja ohjelmoinnit. Edustamiemme ohjainlaitemallien joukosta löytyy sopivia vaihtoehtoja niin katu- kuin kilpakäyttöön. Lisäksi tarjoamme kaikkiin myymimme osiin ja tarvikkeisiin asiantuntevan asennuspalvelun. Lisätietoja palveluistamme ja tuotteistamme löydät nettisivultamme osoitteesta www.sporttiauto.com.